Eduskunnassa käytiin toukokuun alkupuolella poikkeuksellisen pitkä keskustelu EU:n elpymisvälineestä. Arvoisa rouva puhemies. Suurimman osan puheenvuoroista käyttivät perussuomalaiset. Heidän mielestään paketissa oli pielessä aika lailla kaikki. Kertaluonteisen koronaelpymispaketin erikoisia piirteitä ovat, että se ei ole kertaluonteinen, se ei liity koronaan eikä se elvytä. Loppuhuipennuksena perussuomalaisten kansanedustaja Sebastian Tynkkynen piti Suomen eduskunnan kaikkien aikojen pisimmän puheenvuoron. Nimittäin hän puhui yhteen menoon 8 tuntia. Pahoittelut, arvoisa puhemies, että nyt ääneni ei enää kestä pidempään. Kiitos. Mä oon Rosa Kettomäki ja mä oon toimittajana seurannut keskustelua tästä elpymisvälineestä viime kesästä asti. Mä oon kuullut aivan todella monta kiihkeää mielipidettä ja kauas katsovaa analyysiä siitä, että miten tää elpymisväline ja siihen liittyvät päätökset tulee muuttamaan koko Euroopan unionia. Kaiken keskustelun ja väännön jälkeen tiistaina 18.5. eduskunta lopulta äänesti tästä asiasta ja nyt Suomi on mukana tässä paketissa, mutta siis tarkalleen ottaen, missä me ollaan mukana? Tällä videolla ei arvioida sitä, että onko tämä elpymisväline hyvä vai huono juttu, vaan keskitytään siihen, että mikä se niinku ylipäätänsä on ja miksi se herättää niin suuria tunteita. Aloitetaan siitä, että EU:lla on oma budjetti. Ja tästä budjetista sovitaan aina 7 vuodeksi kerrallaan. Viime kesänä sitten normipudun lisäksi budjettineuvotteluissa sovittiin erillisestä 750 miljardin euron raapotista, jota kutsutaan EU:n elpymisvälineeksi. Neuvottelut alkoivat, kun EU:ssa etsittiin yhteistä ratkaisua koronan aiheuttamaan talouskriisiin. Ja tästä elpymisvälineestä onkin sitten syntynyt isoja poliittisia kiistoja sekä eri EU-maiden välillä että myös EU-maiden sisällä. Viime kesänä EU-tasolla väännettiin muun muassa siitä, että kuinka paljon tästä isosta kokonaisuudesta on lainoja ja kuinka paljon sitten taas semmoisia ihan suoria avustuksia jäsenmaille. Mutta kun niistä lopulta päästiin sopuun, niin EU-maiden johtajat ja komission puheenjohtaja ovat puolustaneet tätä pakettia todella vahvasti. We have 750 billion euros to build our future union. This is the opportunity of the century for Europe, a truly historic moment. Ja kyllä, nämä tavoitteet on todella korkealla. We want to build a green Europe which protects our climate and our environment and which creates sustainable jobs. We want to invest in a digital Europe, innovative and competitive in global markets. And we want a resilient Europe, which is better prepared to face future crises. Kyse on isoista rahoista. Tämä 7 vuoden budjetti vuosille 2021-2027 on reilu 1 000 miljardia euroa. Ja sitten tämä elpymisväline on sen päälle 750 miljardia. Vertailun vuoksi Suomen vuoden 2021 määrärahoiksi ehdotetaan noin 64 miljardia euroa. Eli mitä tämä 750 miljardia pitää sisällään? Tätä koko hommaa sanotaan EU:n elpymisvälineeksi. Ja sitten tästä yksi osa on nimeltään elpymis- ja palautumistukiväline. Kyllä, tämä on sekavaa ja ehkä pikkasen outoa, mutta niin tämä nyt vaan on nimetty. Ja just tämä elpymis- ja palautumistukiväline on se, mistä tämä iso poliittinen kiista syntyi. Se sisältää yli 670 miljardin euron rahoituksen jäsenmaille. Sen lisäksi pakettiin kuuluu lähes 80 miljardia erilaisia tukia. Mutta koska tämän koko paketin kokoon nähden näiden tukien osuus on aika pieni, niin ei niistä nyt sen enempää. Keskitytään tähän noin 670 miljardin euron pottiin, josta siis 360 miljardia euroa on lainaa ja sitten reilu 310 miljardia euroa on avustuksia. Näiden lainojen ja avustusten antamista varten EU sit kerää jäsenmailta rahaa jäsenmaksuilla. EU saa rahaa myös muun muassa tullimaksuista ja lisäksi tätä elpymisvälinettä varten otetaan lainaa. Ja sitten tulevaisuudessa, kun EU maksaa lainaa takaisin, niin jäsenmaiden jäsenmaksut nousee. Ja tämä on just se iso muutos aiempaan. EU ei ole nimittäin koskaan aikaisemmin ottanut yhteistä lainaa. Laina tarkoittaa käytännössä sitä, että EU:ssa elvytetään sijoittajien rahalla. Ja tästä lainasta maksetaan sitten tietenkin korkoa, kuten Nordean pääekonomisti Ylen aamussa muistutti.
korko sitten määräytyy markkinoille sen mukaan, mikä sijoittajien usko tähän yhteiseen ponnistukseen on. Mutta siellä on taustalla vakuudet siitä, että EU-jäsenmaksut joka tapauksessa tulee rullaamaan ja sitten lainojen takaisinmaksu onnistuu jäsenmaksujen kautta. Eli tokihan siellä painottuu sitten EU:ssa Saksan rooli esimerkiksi tällainen hyvin vakaana taloutena. Eli kun nämä lainat kierrätetään EU:n kautta, niin varakkaammat EU-maat mahdollistaa köyhemmille maille halvemman koron, ja samalla tämä sitten tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Suomen ei todennäköisesti kannata ottaa lainaa tätä kautta. Sen vuoksi, että kun me itse otetaan rahaa markkinoilta, niin se korkotaso on matalampi kuin todennäköisesti nyt sitten tulee tälle EU-komission nostamalle rahoitukselle. Suomi saa elpymisvälineestä yhteensä arviolta 2,7 miljardia euroa. Tästä lähes 2 miljardia euroa on avustuksia uudesta elpymis- ja palautumistukivälineestä, ja sitten nämä loput 800 miljoonaa euroa on niin sanotusti vanhammallisia EU-avustuksia. Nämä summat on arvioita. Tarkat euromäärät selviää vasta myöhemmin, koska niihin vaikuttaa se, että miten kunkin EU-maan taloudellinen tilanne kehittyy. Suomeen on siis tulossa 2,7 miljardia, mutta mitä Suomi tästä maksaa? Vaikka Suomi ei ole ottamassa lainaa tästä välineestä, niin Suomi kyllä takaa näitä muiden maiden lainoja. Lisäksi Suomi maksaa osan näistä avustuksista. Avustuksista Suomen maksuosuus on noin 6,6 miljardia euroa. Lisäksi Suomen laskennallinen vastuu lainoista taas on noin 6 miljardia euroa. Mutta tämä on siis lainan takaus, eli Suomi maksaa näitä rahoja vaan, jos muiden maiden lainan maksussa tai takauksissa tulee ongelmia. Nyt me huomataan tämän poliittisen väännön ydin. Jos jostain saa 2,7 miljardia, mutta vasta sen jälkeen, kun sinne on ensin laittanut 6,6 miljardia, niin voiko oikeastaan edes puhua saamisesta? Just tämä kysymys liittyy Suomen EU-jäsenyyteen ja Suomen saamiin EU-tukiin muutenkin. Suomi on nimittäin lähes koko EU-jäsenyytensä ajan ollut niin sanotusti EU:n nettomaksaja. Eli Suomi maksaa EU:n jäsenmaksuja enemmän kuin mitä sieltä sit saadaan tukia ja muita suoria rahansiirtoja takaisin. Samassa tilanteessa on moni muukin EU-maa. Tässä näkyy 11 nettomaksajamaata. Suomi kuuluu näihin, me ei olla mikään isoin nettomaksaja, vaan siellä 8. Mutta sitten taas nämä loput 17 maata oli 2019 niin sanotusti nettosaajia. Eli siis ne sai unionilta enemmän rahaa kuin mitä ne sinne jäsenmaksuina oli maksanut. Samaan tapaan tässä elpymisvälineessä EU-maat jakaantuu kahteen kastiin, nettomaksajiin ja nettosaajiin. On ihan selvää, että näille nettosaajille EU:sta on taloudellista hyötyä, mutta kannattaako Suomen maksaa siitä, että näiden maksujen kautta muilla EU-mailla menisi paremmin? Perussuomalaisten kanta tähän tukipakettiin oli selvä, ei kannata olla tällaisessa mukana. Nämä elpymisvälineen kannattajat näkee tämän asian ihan eri tavalla. Ensinnäkin Euroopan unioni on tärkeä rauhan ja ilmastonmuutoksen torjunnan edelläkävijä. 500 miljoonan asukkaan unioni on paljon uskottavampi toimija kuin pieni reilun 5 miljoonan asukkaan Suomi. Ne ajattelee siis niin, että vaikka Suomi tässä plus-miinus-laskussa jääkin miinukselle, niin EU:sta ja sen osana myös tästä elpymisvälineestä on Suomelle niin suuria välillisiä hyötyjä, että tässä kannattaa ihan ehdottomasti olla mukana. Harmi, että on vain mahdotonta laskea, kuinka arvokas on päivä rauhaa. Unioni on meidän oma kotipihamme, on meidän etumme olla osa tätä kokonaisuutta. Mutta palataan tähän pakettiin. Näin Helsingin yliopiston makrotaloustieteen professori arvioi sen vaikutusta. Sehän voi olla siis myös Suomen, ihan itsekkäästikin ajatellen Suomen etu. Siis kyllähän meillä on hyötyä siitä, että köyhemmistä jäsenmaista tulee rikkaampia. Sitä enemmän meillä on kaupankäyntimahdollisuuksia. Kuinka hyvin tämä nyt sitten onnistuu. Tämän paketin avulla on sitten taas tietysti eri asia. Niinpä, vaikka ajattelisi niin, että EU:n yhteinen koronaelvytys on Suomen etu, niin herää vielä kysymys siitä, että onko juuri tämä elpymisväline siihen oikean kokoinen ja oikean muotoinen. Ei se missään mielessä ole vähäpätöinen, eikä sitä voi pieneksikään sanoa, mutta että riittääkö se sitten todellisten muutosten aikaansaamiseen, niin se on iso ja tärkeä kysymys. Kysymyksiä. Niitä tässä todellakin herää. Esimerkiksi se, että miksi Suomi ei voi vaan maksaa sitä omaa osuuttaan EU:lle, vaan raha kierrätetään EU:n kautta ensin. Eli siis niin, että eka me maksetaan sinne 6 miljardia ja sitten me saadaan sieltä takaisin 3 miljardia. Kun eikö me voitaisiin vaan suoraan laittaa sinne se 3 miljardia?
Ajatus tämän välineen taustalla on tietenkin se, että kun raha kierrätetään sieltä EU:n kautta, niin silloin Euroopan unioni pääsee määrittämään, että mihin sitä rahaa jäsenmaissa käytetään. Ja sillä sitten ohjataan se raha kaikkeen siihen, mitä toi komission puheenjohtaja aikaisemmin luetteli. Green Europe, climate and our environment, sustainable jobs, digital Europe, innovative, competitive in global markets. Mutta onko järkevää asettaa tällaisia tavoitteita EU-tasolla? Ja voidaanko näitä tavoitteita saavuttaa? Nämä kysymykset taitaa olla jo uuden videon aihe. Ja tämä saattaa kuulostaa nyt itsestäänselvältä ja vähän latteelta, mutta näiden EU-päätösten arvioimisessa on aina semmoinen ongelma, että kun meillä ei ole mitään vaihtoehtoista todellisuutta, missä olisi tehty toiset päätökset, niin on mahdotonta ihan tarkkaa arvioida, että mitä kaikkia vaikutuksia näillä päätöksillä on ollut tai tulee olemaan, ja onko ne vaikutukset sitten ollut Suomen kannalta hyviä vai huonoja. Ja just tämä on otollista maaperää intohimoisille poliittisille kiistoille. Ja sitäpä EU-asioiden ympärillä ihan varmasti riittää myös jatkossa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Mitä ajatuksia tämä herätti, kommentoi tuohon alle. Ja jos sua kiinnostaa tällaiset videot, joilla tarjotaan vastauksia uutisten herättämiin kysymyksiin, niin tilaa tämä kanava Yle Uutiset Rek.